Sinä et ole yksin. Suoja on tässä assistoimassa sinua. Mitä? Juu, ei todellakaan. Miksi ihmeen sun pitää työskentää bunkkerin kanssa? Jos sinä käskytät mua kekei tämmösiä paskoja uudessa, mä lupaan kohta vetää sua turpaa. Aivan kun sä olisit mua vanhempi. Sä oot vieläkin lapsi ja todella pieni sitä luokkaa. Sulla olisi varmaan tarvetta ottaa maito, että se olisi kasvaa iso. Älä puutu minun kokoon, pölkkypää. Mä oon kumminkin vielä 15. Pakko myöntää, että meidän pikkuvatsusin idea on todellakin lumipallot. Siitä lähtisi, kun kilta on ollut meille iso uhka. Odota. Minä olen todella hukassa tän takia. First of all, miksi sinä mukaan järjestit tämmöisiä tapauksia? Koska olen ollut tekemisessä Port Mafian kanssa. Ai, enkö ole kertonut tätä vielä aikaisemmin? My bad. Ring, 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 ring. Okei, mä otan tästä. Mistä nappulassa mä painan nyt? Mistä nappulassa mä painan? Ei. Okei, haloo? Mä tykkään tästä itsemurha-ideasta, mutta en ole todellakaan kiinnostunut kivuista ja minä myöskin kysyn faktaa sieltä, että tää ei ole mikään itsari. Mä oon etsinyt sut joka paikassa, Dasai! Onks nää mahdollisesti kaikki sinun? Tässä puhuit kaikesta kuukaudesta. That skinny rat needs to play his time, okay? I'm 6 months old! Aivan hämmäs, mitä helvetteitä puhut? Kuka sinä ylmitään lasten läiskauksesta? No ihan varmuuden vuoksi, vaan tässä on mafian tyylinen kidutus. Sä teet sen aivan väärin, jotka sä unohtamassa jotakin. Davai, Chuja! Sä tiedät, sä unohdat jotakin. Chuja! Seuraavana kerralla susta ei tule yhtään onnekas. Susta ei tuu onnekas. Mitä sinä oot syönyt päivällisenä? Kyllä. Meow.